vittu hieno meininki. Eikö ei sitä täällä ollutkaan? Ei vai onko? Kiitos Pasikan sydän. Viinaa on kyllä niin vitusti vielä. Ja viinaa. Tää tulee jo kaikki mulle varmaan. Siitä ei alennu. Tää tulee mulle. Näin. Okei, okay, ylite. Siinä on toi kamera, mikä mä ostin saa sitten. Homma toimii. Jatkuu ensi numerossa. Ei kuvia tunnelmiin.